Moi. Mun on pitänyt tehdä tämä todella pitkän aikaa, mutta mä olen kyllästynyt kaikkiin tekosyihin ja on aika vihdoinkin näyttää teille kaikille, että mitä tämän maskin takana oikein piilee. Mua jännittää onnellisesti todella paljon tämä tilanne ja mä toivon, että te kaikki pystytte ymmärtämään myös mut ihan sellaisena kuin mä olen tämän jälkeenkin.